Tervetuloa Lapin lukioiden korkeakouluviikolle, lukioiden oppilaat, opiskelijat. Olen Merja Timonen, toimin Lapin yliopistossa opiskelijapalveluiden johtajana. Oikein mielellään on ollut mukana tässä korkeakouluviikon valmistelussa ja mainiota. Nyt ollaan H-hetkellä, kun opinnot alkaa. Tervehdys myös minun puolesta. Minä olen Anu Pruikkonen, kehittämispäällikkönä Lapin ammattikorkeakoulussa ja täällä kertomassa korkeakouluopinnoista täällä meidän lappilaisissa korkeakouluissa että sitten yleisemminkin. Mukavaa saada teidät mukaan tänne korkeakouluviikolle. Ihan tähän alkuun voisi sanoa muutaman sanan korkeakouluosaamisen ja opintojen merkityksestä tulevaisuuden työelämässä, niin kyllä kiistatta näyttää siltä, että tulevaisuuden työelämä kehittyy siihen suuntaan, että korkeakoulutetuille osaajille on yhä suurempi tarve. Tämähän johtuu muun muassa siitä, että yhä enemmän digitalisaation ja automatisaation ja tekoälyn myötä niin sellaiset tehtävät, joita koneet pystyy ja äly hoitamaan, niin siirtyy sinne ja meille ihmisille sitten jää sellaisia tehtäviä, joissa vaaditaan sitä luovempaa ongelmanratkaisua, yhteistyökykyä, vuorovaikutusta ja tämän tyyppisiä taitoja. Ja ne on juuri niitä, mitä korkeakouluosaaminen sitten tuottaa. Lapin yliopiston opinnot tällä korkeakouluviikolla kertovat meidän Lapin yliopiston koulutusaloista. Lapin yliopisto on pohjoisin tiede- ja taideyliopisto, joten nyt on hyvä tilaisuus kokeilla Lapin yliopiston opintoja. Lapin yliopiston opinnoissa on oikeustieteet ja kasvatustieteet, sellainen suurin alue, ja sitten yhteiskuntatieteet ja taiteet, sellainen, jossa niitä opiskelijoita on ympäri Suomen. Teille nyt lukiolaisille tarjolla on erityisesti näitä kasvatusalan opintoja ja taiteen alan opintoja. Lapin yliopistossa on jo hyvä perinne ja pitkät kokemukset siitä, miten etä- ja verkko-opiskelua tehdään, ja nyt te pääsette niitä hedelmiä ja osaamista nauttimaan näissä opinnoissa. Ja yliopisto-opintojen kokeilu näissä opinnoissa on mitä parhain tällä korkeakouluviikolla. Lapin ammattikorkeakoulu on monialainen ammattikorkeakoulu. Meillä on 18 koulutusta ja koulutuksia sitä tekniikan ja luonnonvara-alalta laajasti sosiaali-, terveys-, liikunta-alalle, unohtamatta sitten liiketaloutta, tietojen käsittelyä, matkailua ja kuvataidetta. Eli valikoimaa löytyy ja meillä onkin korkeakouluviikon tarjonnassa sitten näkyvillä monialaisesti eri alojen opintoja, joista voitte valita sen, mikä itseänne eniten kiinnostaa. Ammattikorkeakoulusta voisi vielä niin kuin jatkumona sanoa sen, että Lapin ammattikorkeakoulusta valmistuneet työllistyvät hyvin. 90% meiltä valmistuneista ovat valmistumishetkellä työelämässä meidän saama opiskelijapalaute on hyvää, valtakunnallisen kaikkien korkeakouluopiskelijoiden AVOP-palaute, jossa mitataan tyytyväisyyttä korkeakouluopintoihin, niin Lapin ammattikorkeakoulu on siellä kärkijoukoissa edelleen ollut ja on edelleen, ja muun muassa opintojen suunnittelusta ja ohjauksesta me saamme aivan äärimmäisen tai parasta palautetta ammattikorkeakouluista, ja meillä siis välitetään opiskelijoista sekä yksilöinä että yhteisönä. Sitten totta kai ammattikorkeakouluopinnoissa on sitä teoreettista opiskelua, joka sen lukiossa tulee hyvinkin tutuksi, kirjoittamista ja tiedonhankinta ja analysointia ja raportointia, tämän tyyppistä. Mutta ammattikorkeakouluopinnoissa on sitten aina myös sitä käytännön soveltamista, joko siellä työelämässä tai sitten täällä meidän niin kuin kampusten tai oppimisympäristöissä, laboratoriossa, simulaatiotiloissa, tai voihan niitä tehdä myös verkossa.
hyvin niin kuin modernit oppimis- ja kehittämisympäristöt on meillä opiskelijoiden käytettävissä, ja niihin aina liittyy sen teoriaosaamisen lisäksi myös sitten sitä käytännön soveltamista. Yliopisto-opinnoissa ja kaikissa korkeakouluopinnoissa korostuu opintojen suunnittelu. Se on kaikkien opiskelijoiden keskeinen taito, jota harjoitellaan varmaankin koko opiskeluajan. Eli opiskelija yliopistossa suunnittelee itse sen oman etenemisen polun. Toki kylläkin apua saa ohjaajilta, eli opiskelun ohjaajilta. Mutta opiskelija itse tekee päätökset niistä vaikkapa valinnaisista sisällöistä, mitä omaan korkeakoulu-yliopistotutkintoon haluaa sisällyttää, ja myös määrittelee itse sitä niistä vaihtoehtoisista tavoista aikataulua, kuinka opiskelee. Hyödyntääkö kesää opiskeluaikana, kuinka paljon tiivistä opiskelua tekee syksyn ja kevään aikana. Eli niistä tavoista opiskeleeko yliopistolla, luentosaleista, tuolla ryhmätyötiloissa tai erilaisissa työpajatiloissa lähiopiskeluna. Paljon on myös tarjolla etäopiskelua. Eli yliopisto-opintojen keskeinen taito on suunnittelutaito. Ja niin kuin lukiossa ja niin kuin Anu tuossa kertoi, se opiskelutaidot, ne akateemiset opiskelutaidot, ihan perinteiset, lukeminen, kirjoittaminen, tiedon hankinta, tiedon analysointi ja argumentointi on niitä taitoja, joita yliopisto-opinnoissa tarvitaan. Niitä oppii koko ajan lisää ja kehittyy myös koko ajan. Ensimmäinen vinkki, tehkää aikataulu tälle kokonaiselle viikolle, eli suunnittelette opintoja. Suosittelen myös lämpimästi, eli osallistutte kaikkiin niihin opintoihin, joihin tulette mukaan, niin osallistutte introihin, infoihin, niihin alkutapaamisiin. Mutta tärkeää siis suunnitella ja laittaa kalenteriin kaikki se opiskeleminen, mitä teette. Eli kalenteroida ihan kellon ajalle, päivälle, milloin tutustutte opintojen oppimateriaaleihin, milloin varaatte aikaa opintojen oppimistehtävien tai muiden suoritteiden tekemiseen. Mutta samalla vinkkaisin myös, että järjestätte sellaisia teidän lukiolaisten kesken yhteisiä opiskelutilanteita tai tapaamisia, jossa voitte yhdessä opiskella niitä opintoja, mitä teillä on, tutustua oppimateriaaleihin, tai jos opinnoissa on ryhmätöitä, niin tehdä niitä. Eli opiskelkaa myös yhdessä. Ja sinne kalenteriin, kellonaikoihin ilman muuta myös taukoja. Ei muuta kuin mukavaa korkeakouluviikkoa. Antakaa meille myös palautetta siitä oppimiskokemuksesta, jonka saatte viikon aikana. Ja toivottavasti tavataan sitten ihan tutkinto-opiskelijana täällä meidän kampuksella. Yleisiä ohjeita Lapin korkeakouluviikolle. Opiskelu tapahtuu omalla lukiolla lukion luoman lukujärjestyksen mukaisesti. Seuraa korkeakoulun opintojakson ohjeita. Saat lukioltasi opintopisteet viikon opiskelusta. Korkeakoulu antaa suoritusmerkinnät opintojärjestelmään. Jos sairastut viikon aikana, ota yhteyttä omaan lukioosi. Vinkkejä korkeakouluviikolle. Aloita aikatauluttamalla viikon työskentelysi. Tarkista sisältääkö opintojaksosi reaaliaikaisia luentoja. Muista pitää riittävästi taukoja ja pyydä apua vieruskaverilta tai opettajalta, jos et ole varma, mitä pitäisi tehdä. Taukovinkkejä. Venyttele, pyörittele hartioita, pyöristä selkä. Tyhjennä mielesi ja katsele välillä ikkunasta ulos. Tee pari kyykkyä, käy lyhyellä jaloittelulla tai kokeile vaihtaa välillä työskentelyasentoa. Vaihda ajatuksia vieruskaverin kanssa ja palaa sitten keskittyneeseen työskentelyyn. Tsemppiä opiskeluun!